Tervetuloa Kuohijoen kesäteatterin esitykseen Kerpeikkarin retki. Tämähän on 8. näytäntökautemme ja palaamme vielä kerran, 3. kerran kauhutarinaan 1800-luvun puolivälistä. Sehän on todellisiin tapahtumiin perustuva kertomus Suomen luultavasti pahimmasta sarjamurhaajasta. Ensimmäisenä 2 kautena esitimme näytelmää Kerpeikkari, jonka oli kirjoittanut eläkkeellä oleva poliisi Raimo Maurola, ja sitä oli täydentänyt ohjaajamme Aslak Kristiansson. Siinä keskitytään Kerpeikkarin lapsuuteen ja hänen vanhempiinsa sekä eräisiin hänen tekojensa vaikutuspiirissä oleviin henkilöihin, joista osa on kuvitteellisia. Erityistä huomiota näissä näytelmissä sai eräs mylläri perheineen, sillä heidän tarinansa jatkuu tänäkin päivänä täällä Kuohijoella. Kunniakirja ja mitali, jonka mylläri sai Venäjän keisari Nikolai ensimmäiseltä palkkioksi Kerpeikkarin nappaamisesta, ovat kunniapaikalla Tervaniemen tilalla. Tervaniemen tila on tuossa järven tuokkoa noin 4 kilometrin päässä. He saivat myöskin, tämä mylläri sai myöskin rahapalkkion, ja sillä rahapalkkiolla aikanaan ostettiin tämän Tervaniemen tilan maa, eli tontti. Tällä kertaa me käsittelemme tätä aihetta hiukan toisella tavalla. Miten? Sen näette kohta. Kunhan minä ensin poistun tuonne näyttämölle tämän esiripun taakse. Mutta sitä ennen, arvoisa yleisö, pyydän, että suljette matkapuhelimen. Ja pidätte ne äänettöminä suljettuina koko esityksen aikana. Kiitoksia. Ja sitten vielä kerran. Tervetuloa ja toivon, että pidätte esityksestä.
Hei! Juhani! Sä olet vankilassa. Siinä mitä sä siinä? Etkö sä vaan karannut? No kato. Eivät saaneet pidettyä meittiä kuljetuksen aikana. Karattiin sen Tyrväisen kanssa. Se lähti kyllä heti oviletteileen tonne. Mä olin yön mettässä. Sen oot näköinenkin. Ja nyt on sitten hirveä jano ja nälkä. Tulee ruokaa. Ja ota tosta nyt ensiarvo. Oot sä aika sälli, kun silloin ei karkasi. Sanonko mä? Sanon mä. No kato. Toi on pikkasen niinku luonnon päälle. Ihan tommonen pieni hevosen käyttöönotto ja siitä hirveä rangaistus. Raippoja tuli ja vankilaa. Olisin mä se hevan palauttanut. Varmaan olisit varmaan, niin uskotaan tää kyllä. Kuule, tiedätkö sä sen Lempälä Heta? Joo. Se tarvitsis vähän apua yhteen hommaan ja minä en oikein viittis ruveta, kun mä toi jalkani vähän kipeä ja on tääkin jalka vähän kipeä. No, kai siellä Hetala viinaa. Lasket leikkiä vissiin. Lempälä Hetala viinaa. Sehän myy tätä. No mikä se homma sitten olisi muka? Pitäis sen jotain naapuria vähän rankasta. Kuka ties vähän muutakin tehdä. Helppo homma, hoituu. Joo, mä arvasin, että tää onnistuu, mutta et sä noissa vaatteissa vois sinne mennä. Katsotaan, jos tuolta löytyisi jotain päälle pantavaa täältä. Kato tosta, mitä on talossa tarjolla. Et sä tommosissa vaatteissa voi kylillä kulkea. On ne sua aika hyvällä pitänyt siellä vankilassa. No eihän sillä vehnävelillä kasvanut muuta kuin iso vatta. Niin, toista se on täällä Perämettillä. Niin joo, itse on joutunut täällä hirvelihalla kituuttelee. Hirvi on maukas eläin ja komee. Sopii se paita sun päälles näköjään. Ja aina nää keisarin vaatteet voittaa. Joo, koita niitä liiviä, vielä mahdutko sä niihin? No joo, tuosta tommonen kotsa vielä päähän ja alat sinäkin mieheltä näyttää. No joo. No joo, sepän sällistä käyttäkö jostain muusta semmosesta ihan täysiä. Täydestä käy kun väärä raha. Mennään kattoo sitä ruokaa. Selvä. Vaimonsa kanssa kaksino, kun ovesta astuu muukalainen, kertoo kadottaneesta jokin. Hän tuomitaan yöt ja tarjotaan, ja kun parista käy nukkumaan, käy vieras julmasti murhaamaan. Ei koskaan ei uudestaan herääkaan, on toverin päästänyt porstuaan. Hän hiljaa vesurin mukana. Hemmakkaan lähtevät salina, muutama kopetaan. Rauta! Juhani! Ei sun niitä tappaa pitänyt. Tässä meinaat mies. Joutaa hirteen vielä paremmat. Älä sinä neukkaa, Heta. Vain Fix tietää. Ja sä sanot sille, että pitää sitten turpansa kiinni. Taikka mä. Mä lähden muorille vähäksi aikaa. Onks tää selvä vai? No selvä. Selvä mikä selvä. Mä hoidan se Fixin aamulla. Oot sä Juman kautta varsinainen teurastaja. Kirottu kerpeikkari.
No moro. No moro. Juhanin valeltaa Heinolan, joen niemeen äitinsä perheet orpaan. Isä kuoli, saa hänet tulistumaan, puukangella survoo tän kuolemaan. Ei äitinsä aavista kohtaloa, kun hauko tuvassa heilassa. Isä puolensa metsässä paimentaa, kunnes hauko äänesti vaiettaa. Velipuolet maantieltä kiinni hän saa, joka menossa on hyvä nahkoja. Ei nuorukainen voi avistaa, ettei perille saavu hän illoittaa. Tähän ne jäljet päättyy. Tästä on kulkenut karjaa. Ja ne on peittäneet, todellakin peittäneet kaikki hevosen jäljet. On sen täytynyt jonnekin pysähtyä. Kaikki tiedon talot on koluttu. Ja yhdessäkään ollut kukaan nähnyt ketään vierasta pitkiin aikoihin. Viimeksi oli yöpynyt siellä ladosta, mistä se rikospaikan tavara löytyi. Sen jälkeen ei niin mitään, vai mitä komoo. Jostain sen vielä täytyy esiin putkahtaa. Rahaahan sillä tiettävästi ei ole. Eli apua se joutuu pyytämään. Tai niin kuin sillä tapana on ottamaan. Kysellään vielä tuosta seuraavasta kylästä. Ja sitten Reetta, yövytään jossain. Huomenna lähdemme Heinolan Joenniemeen. Äitinsä asuu siellä. Jos vaikka siellä olisi nähty. No niin, takaisin ratsaalle, alahan tulla. No voi helkkari sen. Täällä on ruumis. Nuori poika, nuori mies. Ja pahan päiväisesti mun survottu. Piru miehet! Käy katsomassa, mikä tuo vaatemylly tuolla pellon reunassa on. Käy sinä tarkistamassa tuo metsän reuna. Ja ase esiin, Reetta. Tekijä voi vielä lymytä täällä jossain. Pomo, täältä löytyi toinen. Nuori likka. Hirveitä, se on ihan lapsi vielä. Ruumis on täälläkin. Aikuinen mies. Survottu hengiltä kangen. Lähestytään tuota taloa varovasti. Pelkään pahoin, että löydämme talon emännän sieltä. Mene sinä tuosta takakautta, minä tulen täältä edestä. Täällä on ovi
selkosen selällään ja muori makaa mahallaan. Ei hengitä enää. Se on se Juhani Aatamin poika häipynyt aikoja sitten. Isäpuolen ruumis oli jo aivan kylmennyt. Pitää laittaa isot pyörät pyörimään, ennen kuin se peto tappaa lisää väkeä. Reetta, käy hakemassa paikallinen poliisi tänne jatkamaan tämän murhapaikan tutkimista. Me jatkamme takaa ja pistä se ase pois! Minä jään tutkimaan tänne jälkiä vielä. Jalahan painua, että sotket kaikki jäljet. Nyt on kiire! Yksi ruumis. Toinen ruumis. Kolmas ruumis. Ja neljäs ruumis. Neljä ruumista. Satsattaa hevosen uuvuksi, jatkaa jalan ja tutustuu suuhuriin. Yhdessä Saimaalla juopotellaan, kunnes Juhani saukka heilataan. Hei, Rantsu tänne ja paperi. Juhani, näin on sattu. Minkä vielä Makka ja mikä mies? On matruusi Wilhelm Roth, Saimaan kanavalle töitä hakee. Samat mielessä. Minä olen Heikki Heikin poika. Kuule, otatko tosta ryypyn? No otetaan. Oh. Hyvä nainen ja kunnon kannu. On. Sille. Olethan muuten kuullut, että ne on aika tarkkoja noista papereista siellä kanavalla. Onhan sulla papinkirjat kunnossa. On mulla. No siitä mitään. Otatko leipää? Olis läskiäkin vähän. Joo, kelpaa. Median tietää enempi. On seilattu, harjoittavat Havaijit, Singaporet on nähty.
Näinkö me en puukon saanut? Perusta ostin yhdeltä Inkalta. Ai Inkalta? Mä en Inka sielläkin käynyt. Kun ne on sellaisia intiaania, niitä on siellä joka paikka käynyt. Jaa. Mulla on vähän viinaa täällä. Otatko? Totta kai. Tekin mieleen. Saatko noita irti toisista? No mitä tää? Ostin Singaporesta semmoista kiinalaista. Paketissa puhuttiin 3–5 vuotta. Kai sen verran pitäisi kestää minun intoa. Ja linnaa tulee sen verran. Se on varmaan. Joo. Niin siinä sanottiin, mä Kiinaa oikein osaa, mutta no, mulla on vähän rahaakin varattuna mukaan. Jos vaikka Kievarissa tulisi kohdittua. Vähän kaveri. Ai oikein rahaa. Joo. Totta. Eikä ihan hinta. Nyt joo. Mä nyt satun oleen vielä vähän vähissä varoissa, mutta saattaa me poiketa Kievarissa. Kyllä voidaan vaikka lähteä. Mukavampi se on tällöin kaksin liikkua kuin ihan yksin, kun ken on niin tottunut pitkin mettiä mylkyyleen. Tiedä minkälaista porukkaa tulee vastaan. Vähän niin kuin turva, kun on kaksin liikkeellä. Otas tosta vielä. No otetaan se. On se hyvä. Kun lähdetään ja Kievariin. Kievariin. Näin Matruusin Vilhelmin seurana, ei Kievareita nyt kiertää vaan. Muutaman päivän kuljettuaan, ystävät ulkopuolta ottaa. Taivaan kanavalla työtä ei saa, ei murhatun paperi, ilman etkaan niskan muskaa myös. Ohi kuvia, ohi rinteen täyttää vaan. Tästä on ratsastettu rantaveteen kumpaan suuntaan. Jospa se olisi kuitenkin jatkanut samaan suuntaan. Pitäisikö meidän vielä jatkaa pari kilometriä? Ja jos jälkiä ei löydy, palataan sitten takaisin.
kävelisin tämän lahden yli, ei tässä niin syvää ole. Pimeä tulee tunnin päästä. Reetta, yövytään jossain ja jatketaan aamulla. Tuossa oli äsken joku tönö ja lato. Mennään sinne yöksi. Pirulaisella on kontolla jo 6 murhaa. Tappaa kenet tahansa, kun äitinsä tappaa ja koko muukin perheen. Se hirmu pitää saada äkkiä kiinni. Taka-ajoon on saatava lisää miehiä. Mentiin. Avolan torpassa haukolla, Juhanin kaverit avulla, käy hirmu töitään jatkamaan. Nyt virvet ja halkoon aseena, Erikki uhrina vaimoinen, nuora miehenä itseään elätelleen. Kaiken touhuolta jo elettiin, on julmat ja katkaista niin. Vaunuihin tyhjennetään, rikostiekeillä viimeistellään. Siinä mähällä häitä vietetään, tule voimaa ihmetellään. Nyt viinaa! Joo, kulta. Odota nyt hetki. No en oo mikään kulta. Viinaa! No tossa! Tässä on! Ja nyt rauhoitutaan. Johan tuossa riahut tarpeeksi. Huilataan vähän aikaa. Fix tulee myöhemmin. Kiertoteitä saalis mukanaan. Ei meitä kukaan pysty jäljittämään. Mutta katsopas. Kauniita tähtiä. Kirkkaana loistaa. Taitaa pakastaa yöksi. Tuu lähemmäs. Pysytään lämpimänä. Mikähän tarkoitus noilla tähdillä on? Päiväksi ne katoo jonnekin, eikä niistä ole oikein valokan antamaan. Ihmisten iloksi kai. Kauniita ovat. Tosi kauniita. Onhan ne. Mutta hitto. On niin kirkasta, että ei voi tehdä nuotioon. Se näkyy liian kauas. No minä lämmitän sinua. Mutta kuuletkos? Taitaa olla kärryt tulossa. Joo, meidän on. Tunnen äänestä. Toinen pyörä kolkottaa. Toivottavasti edes saalis on pysynyt kyydissä. No mikshän se? Moro, Fix. Moro. Ei helkkari Juhani. Sen täytistäkö nekin piti tappaa? Olis otettu vaan saalis. Murhasta tulee vähintään Siperian matka, sen tiedät. No, pitäis suus kiinni vaan. Eihän jäänyt todistajia. Ehkä paremmin pitäisi suunnitella. Ei tarvitsisi pakoilla jatkuvasti. No suunnittele sitten. No! Fix saa lähteä pian. Ja viedä saaliin myytäväksi. Nää. Ja Te. me ylävytään tässä. Vai so. Selvä. Sovitaan loput aamu. Selvä se. Kato, sen mikä rojun myynnissä saatiin. Saa pitää omana osuutenasi. Mitä rahat ja korut?
Mä pidän rahat ja korut. Onks tää selvä? Ai se selvä sitten on, jos sillä sanot, mutta näistä nyt paljon mitään irtoa. Olko? Anna huikka, niin minä lähden. Tossa on. Ja sitten 3 päivän päästä nähdään siellä, missä sovittiin. Ja tuotte kiväärin. Joo. Se vanajan keikka. Pitäis olla muuten vähän parempi tili tiedossa siitä. Ja muuten näitä hommia paljon vikin tehdä. Minä lähden meneen sitten. Moro! Moro! On niinku roskapussi tois. Katsotaan vielä niitä tähtiä, Jouko. Katsotaan. Tuohu lähemmäs. Tuunhan minä tuun. Nyt se on se rosvojen pesäkolo löydetty. Suojele taustaa, mä tarkastelen tätä paikkaa. Mä huoli, ettei kukaan tule takaa päälle. Viinapullo. Melkein tyhjä, mutta vielä ihan lämmin. Ei ole kauaa siitä, kun lähtivät tästä. Mitä kukkaro? Aholan torpasta varmaankin. Ja varmaankin tyhjä. Niinpä. Mennään katsoa, mitä tuon kiven takana olevalla niityllä on. Jos vaikka olisi jotain jälkiä. Kierrä varovasti tuonne toiselle puolelle, niin minä jään tälle puolelle. Hevosia on ollut 3. Yhdellä kärry perässä. Ovat kaikki tulleet eri reittiä harhauttaakseen meitä. Viru vieköön ovat siinä myöskin onnistuneet. Määräinen päivähän tähän kuluu. Ja taas ovat lähteneet. Varmaankin ovat ensin jakaneet saaliin ja taas lähteneet jokainen eri suuntaan. Ketä tästä nyt pitäisi seurata ja mitä jälkiä? Otetaan nuo itään johtavat jäljet. Jos saadaan edes yksi kiinni, niin laitetaan se kertomaan muista. Kato, ruusu. Mikä? Varmaa on ainakin se, että se Juhani Aatamin poika tätä rosvokoplaa johtaa. Mutta sen perässä on kaikki Hämeen poliisit. On vaan ajan kysymys, milloin se saadaan kiinni. No niin, mentiin. Vielä ehti mokomat 6 tappamaan.
Piru on saatava kiinni. Mentiin. Tylytorpassa ikkunat herättää, kun yöllä ne hajalle kivitetään ja ne rosvot kiväärit aseena vaativat ovet avaamaan. Ja salissa siirtäen ennestään ne kätkön saavat rankeita. Kaikkien luulevat menehtyneen parit joulukäteen. Vanhemmat lapsineet sairaalaan, joutuvat vammojaan hoitamaan, vaan vanhaa emäntä syysitei, aukainen maailman edelleen. Kai varmistit, että ne kaikki oli kuollut. Oli ne ainakin vähän. Mikä oli saalisjuoni? No ei tässä ihmeitä oo. Pannaan jakoon vaan. Hei! No, on sitä tässäkin. Jaetaan. Ja Kirkkaita paetaan opioita. kaikki omille tahoille. Minä lähden Hauholle muorin tykö. Pidä vaan omalla tietonas mistä meet, kato. Jos muuten ei tiedä, niin ei voi kertoa, jos kiinni jäädään. Tää selvä, että jaettu on. Se on moro. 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 Hiton kerpeikkari. Tappaa kaikki ja ottaa suurimman osan saalista ja meille jää vaan sitten tämmösiä hilppuja. Hittoja kun se aina ruppee riehumaan, hosuu kuin huninki tulipalossa. Mulle saa riittää nää kimppakeikat sen kanssa. Minä lähden tästä sinne Hauholle, moro. Mut miksi? No mitä? Se nyt vaan on niin äkkipikainen se Juhani. No oo. Se kyllä vielä kostautuu. Mut osaa se kyllä olla joskus vähän melkein hempeekin. Ja hempeä, mitä vielä? Osaa. Mutta moro, nähdään. Mutta moro! Ai toivottavasti ei nähdä. Se on se kerpeikkari eilen saatu kiinni Padasjoella Vesijohon kylässä. Joku talollinen ja mylläri. Mikä lie kesäkaupan pitäjä oli sen napannut. Ne saa nyt sen saamari vieköön. Keisarin lupaaman palkkion, jos näin on tapahtunut. Mennään kuitenkin Reetta me ammattilaisina hakemaan se roisto, ettei ne taas päästä sitä karkuun. Vielä ehti mokoma Tylytorpassa tappamaan. Onneksi sentään jotkut jäi henkiin. Taka-ajossa on tarpeeksi miehiä, joten ne jää kiinni myöskin. Mentiin. Lopulta Juhani vangitaan ja teoistaan joutuu hän vastaamaan. Helpolla päästä toisi turvainen, jos päätyy
viinaa. Näkee vielä huomenna. Osta minulta hyvää piirakkaa! Osta piirakkaa! Minulla täällä hyvää piirakkaa! Panimotuotteita. Kympillä menee. Kaunista. Osta piirakkaa! Hyvä lihainen. Hyvä piirakka minulla täällä! Tänään leivottu piirakka! Varsin erinomaista viinaa. Raikastaa hengityksen ja nielun ja lämmittää ruumiin ja sielu. Osta piirakkaa! Katsopa hei, moro. No moro. Minulla täällä hyvää piirakka! Kympillä Ostatko piirakan? Olet vähintään varosta Hyvä nyt. piirakka! Mutta vähän rikki toki. Painatko viinaa? No et hyvä piirakka minulla täällä! Ota piirakkaa! Hei, come on. Piirakka täällä! Onko? Hyvää piirakka! Ostako piirakka? Ota piirakka! Ota hyvä piirakka! Ei miten oikein tullut mitään. Hyvä piirakka täällä! Minä reklamoin huono tavara. Minulla on parempi piirakka! Piirakka! Parempi piirakka! Olkoon nyt noin piirakat. Osta muuta piirakka! No niin, tehkää tilaa viranomaisille! Kerpeitä! Pois sieltä! No niin, kiinnostus saatiin. Tunnistun mies johtaa mestauslavalle. Ihan oikea paikka sun. Alas mennä vaan sinne. Kun et pääse. On se aika kerpeä. Iskeä sinne ylös. Ostatkohan se viina? Mikä tässä on? Ja sitten palveles siihen pölkytyön. Palveles painu ja pää siihen pölkyyn. Pää tuo. Niin. Viinaa menee lystimmin odottamiin. Moro. En muuten oo fiksi. Vedetty miehestä täysin. Niitä piirakkaa. Pyörittäkää tilaa. Asiakkaita. No niin. Ostaako pyöveli viinaa? Miten tämän kanssa hyvin? Kiinni on ottanut huomioon, että pyövelillä on alkoholiongelma. Niin. Sun päivässä kyllä alkaa olla luettu. Niin, pyöveli onko oma hanskassa? Tai niinku kirveessä? Mutta pää kunnossa. Ei, elikkä omat tehtävämme tehty, ole hyvä. Eikö sulla ole hätyä nainen ollenkaan? Ja viina. Hiljaa. Eikä sinäkään. Hieno herra ja korskia hevonen. No niin. Osta nainen. Kympillä. Tilaa. Menkää helvettiin. Hänestä helvettiin jo! Sä et pääse taivaaseen, sä et pääse taivaaseen. Niin, yleisö rauhoittuu, on viranomaistoimitus alkamassa. Yleisö hiljaa. Sinäkin piirakan myyjä. Tien päällä. Päätös koskien Juhani Aatamin pojan saamaan tuomioon. Kuoleman tuomio pysyy voimassa. Rauhoitutaan. Mutta sitä ei saa panna toimeen. Yleisö hiljaa! Viranomaisuus jatkuu! Huitatu tekemättä. No niin, minä kappia sytynyt siellä jonossa. Siellä takana vaan. Täällä on nyt allekirjoittanut keisari Nikola I Pietarissa 12. päivää tammikuuta herran vuonna 1853. On kuulutus kesken. Lohdutukseksi viina. Se, joka häiritsee, vaihtaa paikkaa Aatomipojan kanssa. Rangaistus on muutettu.
40 varjan raippu. Raippuja. Jotka annetaan 2 peräkkäisenä päivänä. Vänä. Vänä. Olisiko piirakanmyyjäkin vähän hillitä? Kun on tuomittu, on ensin seissyt tunnin. Niin. Niin. Varoitukseksi muille, hänen päänsä päälle tulee laittaa taulu. Taulu. Voisitteko hiukan hillitä sitä kaupankäyntiä? No, kerrotaan hänen rikoksensa. Sensa. Tämän jälkeen hänet on pidettävä loppuikänsä Viaporissa seinään kahlehdittuna. Ei pääse Siperiaan. Siperi. Mennään Siperiaan, Juhani. Siperi. Tuna. Viinaa on. Sä tulet mukaan. En usko, että tämä keisarin käsky muuttuu. Minä sen tuppaa pitämään. Muurin koolta kahleista, missä tutkin mahtuu hän liikkumaan. Miten pilkan vaikotakseen, saako murha mies ainoastaan. 18 purautavaa, hän kestää hengissä vankilassa. Haluinko mies koskaan tekoja, mitä tiedetään ei voikaan. 18 kuukautta vaan, hän kestää hengissä vankilassaan. Haluinko mies koskaan tekoja, mitä tiedetään ei voikaan. Hyvä yleisö on Jesse Kallioinen. Hän on Vielä on tuo Aslak Kristiansson. Hän on sovittanut ja ohjannut tämän näytelmän, säveltänyt, sanoittanut ja soittanut musiikin.